Mä oon Gerlanderin Jonna ja toimin Clearillä MPD-tiimin kampanjasuunnittelijana. Meillä Clearillä on paljon hyviä arvoja ja niistä mä valitsin itselleni lupausten pitämisen. Lupausten pitäminen on tärkeä arvo, koska se kasvattaa luottamusta ihmisten välisessä yhteistyössä. Kun mä annan ihmiselle lupauksen, niin samalla se on signaali, että mä olen kiinnostunut ja arvostan hänen antamaa tehtävää minulle. Meillä Clearillä lupausten pitäminen on tärkeä yhteinen arvo, koska me kaikki puhalletaan täällä yhteen hiileen.